Pulkkamäet. Pulkkamäet on ollut mun lempipaikkoja talvella. Pienenä, kun olin päiväkodissa, kävimme välillä tosi leveässä pulkkamäessä, joka oli vähän tylsä. Mutta meidän kodin lähellä on tosi korkea, kumpuinen ja iso pulkkamäki. Kun olin pieni, en saanut laskea mäen huipulta, vaan joudun lähteä mäen noin puolesta välistä. Muistan nähneeni ehkä noin 9-vuotiaiden poikien laskevan ylhäältä ja ajattelin, että vitsi, noi on kyllä kuuleja. Jonkun aikaa myöhemmin sain laskea itse ylhäältä. Tuntui hurjalta kiivetä niin korkealle. Kun asettelin pulkkaani, tajusin kuinka iso mäki oli. Kun lähdin matkaan, pidin jalat koko ajan maassa niin, että jarruttaisin koko matkan. Alhaalla huusin innosta. Ajattelin, että nyt kun osaan laskea tuolta ihan ylhäältä, voin laskea seuraavaksi ihan täysiä ilman jalkoja maassa. Kun lähdin uudestaan laskuun, menin alkumatkan mäen sivua, jossa ei ollut kumpuja, jotta saisin vauhdin mäen loppuun. Kun aloin yli puolessa välissä kaataa keskelle, tajusin, että edessä oli massiivinen hyppyri. Lensin hyppyristä eri suuntaan pulkkani kanssa. Tömpsähdin maahan kivuliaasti. Tapahtuman jälkeen häntäluuni oli tosi kipeä monia viikkoja. Myöhemmin hauskimpia laskutapoja ovat olleet juna ja romuralli. Junassa kaikki mukana olevat pitävät toistensa menopeleistä kiinni ja yrittävät mennä alas jonain isona lauttana. Junapelissä olin aina viimeinen, joka vielä piti kiinni muiden pulkista. Välillä muut vaan laski, mutta minä raahouduin maata pitkin pitäen muiden pulkista kiinni, koska olin pudonnut heti alkumatkasta. Romurallia me pelasimme aika rajuilla säännöillä. Teimme kaikkien liukurista ison maton, joka liukuu. Kaikki olet kyydissä ja yrittivät työntää muita pois liikkuvalta alustalta. Ainoa sääntö oli, ei saa lyödä tai potkia. Noissa 2 pelissä on tullut paljon osumia. Onneksi mikään paikka ei ole murtunut. Metsäreitit ovat ihan oma juttunsa. Niissä on paljon hyvää ja paljon huonoa. Hurin metsäreitti oli meillä kutsuttuna Kuoleman kallio, vaikka siinä ei ole ketään sattunut. Periaatteessa se oli kallion reuna, josta oli noin metrin pudotus suoraan alas toiselle tasangolle, josta liuut suoraan toiseen noin metrin pudotukseen. Minua ärsyttää vieläkin, kun mäen eteen rakennettiin rivitaloalueita. Mäkeen jouduttiin lisäämään isot rampit sivuille, jotta ihmiset eivät ajaisi muiden tonteille tai päin seiniä. Silti tarpeeksi kovista vauhdeista olen lentänyt päin aitaa tai puskaa. Oli miten oli, mutta pulkkamäet ovat kyllä ihan parhaita. Toivottavasti pidit. Se ois moro!